Tuolla on se alaosa metalli. Laiva kaapas ja sitten tarjoilee ja kyllä seuraava päivä. Tonne ja hirveen moni sinne ei kerrallaan. Jumalauke. Sisu diesel. 280 hevosvoimaa. 8,2 litraa. Joo. On tämä sama mikä kuorma on joo, tai traktorin tai missä se. Onko? Mitä on Valmetissakin? Maksissa. Voimaa peli. Oh.
keritty tekemään. Kiitos.